Joo, mä lähden koittamaan aluksi perinteisesti liitsejä. Varmaan aloitan tällä tämmöisellä valkoisella liitsillä, missä on tommonen fluoripunainen pää. Tosi pätevä yleisperho talvisaikaa. Sitten jos siihen ei ota, niin voidaan koittaa tietysti ihan suoraan mustaa. Musta on kanssa hyvä. Se on ihan ympäri vuoden hyviä perusvärejä. Sitten varmaankin streameripuolelta voisin koittaa uittaa esimerkiksi tämmöstä vähän niinku viileämmän sävyistä pikkukalajäljitelmää. Ja sitten mä oon kesää varten tehnyt tänne valmiiksi tämmösiä jigi-ahvenia. Niin näitä mä en vielä koe uittanut, mutta jos ei mitään isompia tapahtumia tuu, niin sit mä voisin testata ihan näitäkin, että miten nää pelaa. Ei välttämättä oo se ihan paras talvipeli, mutta mukava testata vähän uusia perhoja. Millä sä lähdet koittamaan? No siis mulla on tää luottolusikka tässä. Nyt rupeaa haisee hyvälle tää paikka. Haluan, että täältä me saadaan taimenta. No ihan samaa mieltä. Kato, sähän näetkin tossa, miten toisessa rannasta lähtee sit syvenemään. Jep. Siinä syvän vankeren kohdalta. Niin rupee. Joo, tästä voi jo hyvinkin tunne niemen kärkeä asti kyllä kalastella. Kyllä, kannattaakin. Jos päästään nyt kuitenkin lippaa kokeilis. Harvoin tulee nykyään heitettyä lippoja taimenelle. Kuitenkin joskus toimii. Toimii varsinkin tuolla pienemmällä nappulataimella. Tää varmaan koittaa pikkusen pistää lisää painoa peruukkeeseen. Niinkin luulet. Vaikuttaa, että ei ehkä mennyt ihan riittävän syvälle. Tähän semmonen vinkki tähän, että lisäpainojen asettamiseen, että jos sattuu olemaan itse tehty peruke, mikä on solmittu tällain useammasta osasta, niin nämä loop-to-loop connectionit tai sitten solmut, niin niiden taakse on näppärä pistää tämmöinen paino. Sitä ei tarvitse puristaa niin tiukkaan tuohon siimalle, että se vahingoittaisi tätä siimaa tai peruketta, mutta se pysyy kuitenkin sinne liukumatta sitten hyvin. Tuohon noin kevyt puristus vaan solmun päälle ja siinä se pysyy sitten. Mulla sattuu olemaan tässä semmonen, mitä mä sanoisin, toi on tommonen joku 25-30 senttiä pitkä pätkä viimeinen osa peruketta ennen kuin perhoa, niin se on ihan hyvä etäisyys tommoselle lisäpainolle sitten. Nyt päästään taas vähän syvemmälle ja talvisaikaan niin monesti ne kalat on tuolla vähän syvemmissä vesissä ja se on se perho hyvä saada sitten siihen ihan riittävän lähelle. Ne ei välttämättä tuu kovin pinnasta hakemaan sitä. Että vähän syvempää. Nyt se olisi tää loppuliuku kalasteltu aika tehokkaasti. Muutamia tärppejä on Tero saanut virvelillä, mutta mulla ei ole perhoa ottanut mikään. Mutta se viittaisi kuitenkin siihen, että siellä voisi kaloja olla kuitenkin, jotka olisi purulla. Että ehkä tää tästä vielä. Nyt saattaisi olla se hetki. Se hetki päivästä mennään vähän tonne evästä aukoa pitämään notski paikalle.
Se on aika perinteinen eväs tuo carbonara. Tää on meillä ollut kyllä monella reissulla mukaan. Hossan reissusta tähän lusikkaan jäi muistaakseni hyvin. Vähän hieman vääntynyt kärkeys. Hossan reissu oli kyllä ihan hyvä. Se oli ihan chillin reissu. Mut on tääkin paikkana, niin miettii. Täältähän on YouTube-videoura alkanut. Täällähän me oltiin eka video kuvannossa. Pari kolme vuotta sitten. Kyllä tähänkin paikkaan liittyy silleen paljon muistoja. Muistoja paljon. Mäkin on täällä käynyt. Kenen käymään? Oi oi. Otatko sä kahvi? No kiitos kyllä vain. Kiitän. Meillä on tätä kaksi tärppiä ollut ja jälkimmäinen tuli tuohon pienempään pattikriisin tekkyyn. Ainakin muistaakseni oli pattikriisin värin nimi. Yksi harrasella väkäsittämällä kohdalla. Se oli jollain Konnaveren koskella. Koski oli käytössä, se oli ihan ok. Ok, ja sitten toinen. Eka tärppi tulikin sitten. Tämmösiä oma takia voi sitä toi niin ihan myös sitas pyysin tämmöseen digipäihin tehtyyn tämmöseen ahvan. Vähän niinku streameri. Tää nyt enemmän streameri vai jigi, mikä tää on. Vähän se on niinku jigi-streameri. Jotakin siihen suuntaan. Ajattelin, että olisi ehkä vähän kustannustehokkaampaa näitä kylvää. Tänne koskee kiviä alle, kun sitten taas vauhtia. Varsinkin kun kesä tulee. No ainakin ekan vaatetelun perusteella jotenkin tuntuisi toimivan. Miksi ei toimisi? Oikein kauniita hannosta tulee. No niin. Olit ihan oikein, tääkin on pieni. Mä otan rauhassa, kun sulla on se haavi siellä, niin. Pieni isteri. Ja. No oli se aika, että yksi tuli ylös asti. Niin mun tuossa kerkisi sähmätä noille. Vielä kun saatais vähän isompi jostakin. On kyllä niin nätti keli olla kalassa nyt, että ei kyllä haittaa. Haittaa vaikka ei mitään oikeastaan tuliskaan. Pitkästä aikaa päästiin kalaan sille, että oikeasti on plussallekin, eikä jäädy parenkaan koko ajan. Välillä tosiaan nyt aurinkokin pilkottelee. Mikäs täällä nauttiessa kevätpäivästä? Ja vielä kun tilanteetkin nyt viime hetkinä on tullut ihan mukavasti. Tämähän näyttää oikein valoisalta. Samaan kokoinenhan toi oli kuin aikaisempikin. Tässä on seuraava. Tää on ehkä pikkusen isompi kuin äskeinen. Onko kone? Tämä on se sama istari erää. Lähti ihan. Aha. Minnehän se uitaisi? Olikohan se peräti peräkkäiset heitot, olisiko ollut? Tää on tätä pientä nappulaa. Tää 30 senttistä.
Huomasitko, miten muuta rupeaa taimenet pysymään kiinni, kun vaihoin terävän koukun? Sillä voi olla vähän vaikutusta. Ja joo, legenda kertoo, että tylsällä koukulla ei saisi kalastaa. Päivä isoin tähän mennessä. Ei mistään isosta vieläkään puhuta. Lopasta on tuohon haavia vasta kohtaan. Paljonko se oli? Tuo oli 45 senttiä. Se on karvan verran yli 40. Ei, tähän lähti parempaan suuntaan menemään. Kalankin koon puolesta. Sitten 10 senttiä lisää ja sitten sitä seuraavaan taas 10. Jep. Näin voi kun se olisikin noin yksinkertaista. Hyvää pöhinähän tähän nyt tuli. Virvelillä saa nyt kivasti heitettyä, kun sä oot ihan keskivirtaan upotettua ton liitsiin. Ja sieltä saa nyt noita ronkittua aika kivasti puremaan. Verholla on selkeästi vaikeampaa kuin jättäkään heittotilaa tässä oikeastaan ollenkaan. Ollenkaan niin ei oikein tarpeeksi pitkälle siivuttamme. Saati sitten saa upotettua siellä kaukana sitä perhoa tarpeeksi syvää. Että niin kuin voi olla, että tänään on olosuhteiden takia vähän virvelimiehen päivä. Mitäpä mieltä olet tästä kelistä? No onhan tää aivan siis ihana keli. Välillä vähän tulee aurinkoa ja sitten tulee lunta ja sitten tulee taas räntää. Tämä muistuttaa vähän niin kuin meidän aikaisempiakin kevätreissuja. Ne monesti on vähän tämmöisiä vaihtelevia. Mitä on Niilo? Lähettäisikö kahville? No kyllä se voisi olla kahviaika jo. Keli muuttuu vauhdilla. Joo. Äsken paistoi aurinko. Ja nyt tulee taivaan täydeltä lunta. Ei siinä. Pysyy homma mielekkäänä, kun ei ole ihan koko ajan samanlaista. Eiköhän me lähdetä tuonne niskalle seuraavaksi. Minkä koko on? Ei oo mikään iso sillä. Nyt kuuluu nyt varmaan päivän parhaimmistoon siinä. No niin. Katohan vaan. Nätti kala. Hyvä kuntoinen istaritaimi. Olipas hyvä, että tuli perholle. Ja irti. Tässähän melkein kohta joutuisi jo kahville. Kyllä, hyvinkin voisi käydä kahville.
Tää meistä on kiveä. Sinne lähelle jäi. Mulla oli paksu toppailtakin tuossa päällä aamupäivä. Rupes tulemaan niin hirveän kuuma siinä. Sitten heitän vähän ohkaisempaan takkiin vaihan nyt. Se ei ihan tarvi sikoa. Se on vaan, että mahtuuko tää kasvua tää. Mahtuu. Katohan vaan. Tähän kävi hyvin. Vesijän on suunniteltu siihen isot taas. Kyllä, kyllä. Not sponsored. Pitäis olla. Pitäis olla siinä. Joo, ajateltiin tällä kertaa höystää meidän makkaroita pekonilla tämän matkalta. Matkalta napattiin vähän pekonia mukaan, niin saadaan käärästyä tuohon kivasti ympärillä ja katsotaan, miten saataisiko me molemmat jopa kypsiksi tuossa samaan aikaan. Puolestiin vähän tikkuja, niin pysyy pekonit tässä paistamisen ajan paikallaan. Katsotaan, syödäänkö täydellistä ruokaa vai kylmää makkaraa ja palannutta pekonia. Sen kuumaa tavara. Pitäisikö meidän lähteä kahville? Lähetään vaan. Joo. Tää on meidän kuppi. Pitäisikö meidän käydä vielä toi loppuliuku tuolta heittämässä toiselta puolelta? Käyvään toki. Noin paikat, mistä aamulla tuli kalaa tai aamupäivällä. Näyttää, että se toi virta niinku taittuu ton rannan puolelle. Se menee sitä ihan rantaa pitkimään niinku toi päävirtaus. Se vaikuttaa, että se olisi vähän syvempi ranta sitten. Aika keskeltähän ne kalat tuota tuli kyllä, että siinä varmaan on sitä syvyyttä sitten. Että tää vaikuttaa selkeästi matalemmalta tää ranta. Toi penkka tossa. Tähän jäi tommonen akavirtaranta. Periaatteessa tääkin näyttää kyllä mun silmään hyvältä, mutta jotenkin jostain syystä toi toinen puoli näyttää vielä kuitenkin pikkusen paremmalta. Mä vähän mietin, pitäisikö vielä vekkuleja koittaa. Nousisiko siihen tuota pohjasta joku kunnon mörkö. Ehkä nyt alkaa tumman vekkuli aika, kun on vähän rupeaa pikkuhiljaa hämärtämään kuitenkin. Se on ulkoa kiinni. On niinku ihan keskeltä selkää. Kukaan toi ois yrittäny ottaa viettää. Joo, on ollut kyllä meillä melkoinen päivä tänään. Paljon ollaan sitä taimenia ja tosi paljon tilanteita ollut. Varmaan, mitäköhän mä uskotasin sanoa, ei olla laskettu, mutta varmaan 10-15 taiminta saatu ylös asti tänään. Ja pieniähän ne on ollut kaikki, mutta ihan kiva niitäkin on välillä kalastaa. Täällä tilanteita sitten vielä iso kasapääli, mitkä ei ole jäänyt kiinni. Pieniä on kyllä niinku, sääkin on vaihdellut kyllä ihan yhtenä. Tuntuu, että yhtäkkiä nyt paistaa aurinko ja 5 minuutin päästä sataa tai laitaa lunta ja sitten tulee taas vettä ja sitten taas paistaa aurinko. On kyllä nähty jos jonkin näköistä tänään taas. Kokonaisuudessa on taas tosi hieno päivä. Päivä ja ei voi olla muuta kuin iloinen, että tuli taas kerran lähettyä tänne. On tää vaan hieno laji.